Hirvii. Hampaaton läski on täällä maistamassa pirkka, vihreät olivetit, paprika täytteellä. Paprika täytteellä. Otetaanpa sieltä olivetti esiin ja siellä näkyy, että paprika täytettä sisällä. No, kokeillaanpas, maistuuko sieltä paprika. Oliivin maku on ihan hyvä. Tämä paprika oikein mennä erottaa. Se oli vähän kyllä nyt pettymys. Hyvin suolista on kyllä. Ja täällä suoli liemessä on lilunen. Joo, olisi jos jotenkin varmaan paprikaa pitänyt maustaa, että se olisi erottunut sieltä. Siitä joutuu nyt vähän pisteitä rokottaa, kun sitä ei siellä maistu, niin annetaan tälle arvosnaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian herveellistä, niin otetaan vähän punaista maitua. Tekipäs hypyä. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.